ensiksi pitää pohtia, että ollaanko me kilpailukykyinen. Mitkä on ne asiat, miksi Suomeen kannattaisi tulla tai suomalaiseen yritykseen tulla mukaan ja niin edelleen. Eli pitää huolta meidän kilpailukyvystä ja meillä on aika monta selvitystä käynnissä ja nyt kevään aikana uskon, että tehdään myös päätöksen sen osalta. Ulkolaisten yritysten Suomen johto, työntekijät on se ehkä kaikkein tärkein ryhmä. Heillä on kokemusta, he osaavat kertoa eteenpäin, millainen Suomi on yritysympäristönä ja heillä on myöskin toivon mukaan intressi sen toiminnan vahvistamiseen. Eli voisi sanoa, että ihan keskeisin kohderyhmä on ulkolaisten yritysten Suomen johto. Olen mielelläni mukana erilaisissa tilaisuuksissa myös oppimassa, kuulemassa, mitä me voitaisiin tehdä Suomessa paremmin, jotta investoinnit kehittyisi ja yritystoiminta vahvistuisi.